Juu, no niin, se olisi kolmas kisa tällä kertaa. Bahraini. Kyllä, sinne lämpimiin olosuhteisiin. Sinne vaan, mennään. Sinne mennään. Ei ainakaan saada. Ei saada, se on hyvä. Kyllä. Hyvä. Hyvä! Tiukka mut. Siis bensa on niinku kuudelle kierrokselle. Et kyllä sitä aikaa joihin pistetään. Juhu. Tei kisa. Ei. Mitä turhia. Ai niin, tääkin on 2-1. Tänkin pystyy yleensä pleikalla ja ihan täysin. Joo. Ei tässä. Ei millään. Vittu kuuluu oikein, kun sä painat space. Se oli taas semmonen äkääne. Joo. Ei, ja sit mennään pitkäksi. Ähä. Jaa, kumpikohan on toista nopeempi? Saas nähdä paalussa, olisinkin tän mukaan. Ai jaa, mut sit mä oon 60 siitä perässä. Okei. Ai jai. Ja juu, viimeinen putka leveeks ja... Juu, sama! Ei corner kuttin! Ei lapsen invalid! Ei! Ei! Ui perse! Ai. Vittu. Viimeiseen mut. Ja ei aika. Helvetti se. No, näin. Mä oisin ollu ehkä kuudes. Ui vit, ja vikaa mutka kostautu kummallekin. Sulla juu. On vielä pahemmin. No. No mennään kisaan. Jes. Joo, taas ollaan viimitteen. Sulla on nyt vähän ollut huonoa tuuria näissä aikaa joissa. No, kyllä se eka mutta on ollut ihan hyvä. Juu, kyllä. Saa vielä komeen nousun taas sieltä. Joo, mä pääsin heti Hamiltoniin nivuun. No, tosta saman tien silttamista on vielä pian siis. Joo. Juu, eka mutka, ei! Kautta ja kärkeen! Ai. Aite 12. Okei. Nousua tapahtuu. No. Noin, tossa pääsi 7, tossa mutkas. Hyvä. Nyt on plus 2 toi bensa. Eikö se... Joo, se oli viime kisassa. Joo. Se oli... Ei kun olis, niin olikin jo. Joo, nyt mennään vähän leveellä. Pikkasen osui Alonso, pääsi silti ohi. Joo. Asia, ollaan viidettänä jo. Juu. Oi joo, siinä lähti vetteletä siivestä palane. Oi, osuiko kehe? Todennäköisesti kumpikohan saas Mersusta edessä on? Roosberg on edellä. Häh? Roosberg on edellä. Okei. Ei kun se oli Hamiltoni. Se osui Hamiltoni vissiin sitten. Okei. Se on aika tiivisti. Juu, niin on. Tää karkaa tuolla jo. Pikkasen on saanut revittyä, juu. Nyt jäi tö... Ei, nyt osui Hamiltoni! Ei oo sakko! Ei! Mitä juu. Kävi? No niin, se on se 10 sekuntia, no niin. Jai. Törmäsin Hamiltoniin ulos. No niin, ei muuta kuin taas ajamaan. Joo, repii vähän kunnolla eroon. Niin. Ei hitto! No. Mä mietin, että lähdenkö mä sit ohi vai en. Sit mä en päättänyt lähteä ohi ja sit se oli jo edessä. Jos olisit lähtenyt ohi, niin ei olisi välttämättä osu. Niin. Bossman. Hyvä.
mennään ohi. Nyt mennään ohi. No niin, sieltä mennään. Ei jarruttanut, ei jarruttanut! Paha näkyy menevän. No ja sitten pääsee varmaan heti ohi. Juu, siinä on siipi auki oikein, voi perkele se lähtee ohi. Ai ai ai. Mä estän sitä. Saa. Ottaa pokkaa. Ui ui, ei päässyt. Ei, mä en pääse millään eroon noista. Ne on koko ajan tommoset pienet välimatkat tässä. Joo, joo, niin näkyy. Ei myös sentään vähän hajurakaan. Joo, mutta ei paljon. Jos teen virheen, niin se on sit siinä. Kyllä. Meitsi koittaa pitää täällä vaan paketin kosassa. Joo, ihan hyvä. Vetteli nousi kolmanneksi, mutta sillä on siipi poikki. Ai se ei ole käynyt paremmin. Ei oo. Eli tässä on nyt hyvä sauma vähän kasvattaa eroa. Jep. Mitäs menikö siellä niinku mersut varikolla vai? Ei mun. Vetteli vaan paino ohi. Ei. Ihme, rikkinäisellä etusiivellä pystyy vielä. Joo. Se on nyt vajaa 2 sekuntia toi ero, Petteli. Vaan jostain löydettävästä lisän poveria. Yks kierros vielä, niin se on aika huena. Onks se nyt taas Primit vai Option? Primit. Ui ui ui! Yinas lähti alta. Vähän leikkasin liikaa. Huh. 2,2 sekuntia ero Roosberg. Sekin tulee vissiin varikolle. Kyllä. Siitä mennään. Pääsitkö sä jo pois sieltä? Ei, mä vasta menin. Mäkin tulin nyt sinne jo. Ai joo, sinne sä menit jo. Joo. Hitto, Roosbergkin tuli samaan aikaan. Joo, matkailet. Juu, näetkö sä kouhee liike taas autolla? Joo, kouhee vemputus. Joo. Saakeli, nyt meinasi jäädä kiihdytys myöhässä. Toisena sentä. Ohto, ohto. Ai ai, sieltä Roosberg tulee jo. Nyt vaan niitä nopeita kierroksia sinne. Ei vittu, älä nyt anna sakkoa sit, kun mä yritin valkoisen niin. Ei kai. Ei, anto sitä ilmoituksen. 4,2. Selkeesti eron näissä rengasseuksissa, että ei, Primeilla vaan pysty vetämään yhtä lujaa. Kyllä. Ja ainut missä saa tehtyä ero on toi ennen takaa suoraan se tiukka mutka. Jos siihen saa hyvän jarrutuksen, hyvän ulostulon, niin siinäkin saa jo ainakin 30 lisää. Juu. Nyt on tasan 5 sekuntia Roosbergiin. Tulee toi tiukka mutka. Taas mitä ero on kohta. Joo, tuli tossa 50 lisää. No ne, se on aika hyvin yhden sektorin välillä. No. Täytyy itse ottaa ainakin tuo rikas, jos on vähän aikaa pois. Sitten vähän säästellä. Saakeli, ettei vaan käy semmonen, että bensa loppuu. Ai ai. Meni vähän huonosti toi mutka, katsotaan nyt. Tuliko lisää euro? Epäin, että ei. Oi perse, ja siitä lähti tötterö ilmojen teille. Aika jännä tötterö. 7 sekuntia sulla jo. Juu, on. Jos on sekunti per kierros, niin aika hyvältä näyttää. Se just riittää, se on.
Well. Kahdeksan eroa enää. Tai siis on. Joo, puolitoista sekuntia tarttis vielä. Joo. Jos äskenkin tulisi puolitoista. Ohoho. Yhteen pieneen virheeseen on varaa. Sitten ei enempää. Yhdeksän kaksi. Ohoho, joi joi. Vielä pohja, vielä pohja. Voi jo, tosta tuli varmaan se tarvittava ero. Se on siinä. 9,9 sekuntia. Mieti, jos nyt olisi vika kierros. Niin. Tää se ero silti tulisi. Kyllä se tulisi. Joo, tää näyttää aika hyvältä kisalta. Kyllä. Jos kaksoisvoitolta näyttää taas. Jep, no niin, 10,2. Johohoho. Ilman virheitä, niin se on siinä. Se on siinä. Voi 40 lilaa. Oi, se on kyllä hujaa. Se muuten mutkat menis ihan hyvin, niin... Olisi ehkä tulla kiuskierros. Kummakohan hallussa se on nyt? Se on sulla mun mielestä. Ei, ja nyt on 500. Ei, pieni virhe. Ei, sama. Oli meinaa lilaa itellä kans. No, vittu toi ei käyty tuohon mutkaan äsken. Joo, vieläkin on plus yksi bensa. Noni. Sieltä napsu. Aahan, bensa on melkein lopussa. Siis mitä vittua, näyttää plus yhtä ja sit se pilkuttaa tota vitsun valoa tota noin. GG. GG, tää on hieno peli. Kyllä täskin vaan näitä pukeja löytyy. No. Mun hajos muuten äsken DS. Jaaha. No voipa sillä nyt en näy. Pari kierroksella on hoitettavaa tuo näkyvyys, mutta en saa ihan kiinni. No. Oi, ja sit meinas lähtee tanttarin päältä. Viimeinen suora. Nonne. Se on taputeltu. Noin. Hoin. Great job, great job. Kyllä. No ei siihen kyllä paljon jäänyt ero. 50. Mutta se oli se tarvittava. Se oli se tarvittava, joo. Siellä Williams taas yköinen kakone. Niin kuin kuuluukin. Kuka se oli viimeisenä? Chilton. Jaa, joo. Marussia. No joo, joo. Jees, semmonen skaba. Kyllä. Ei muuta kuin kausi jatkuu. Jes. Jes, se on moi.